Oikein hyvää huomenta, good moron. Ja tervetuloa tänne aamu viiden jälkeen. Vieraanamme tänään on... Kuka sä oot? Onks tää joku studio? Tää on aika raju. Siis et sä tiedä, ketä me ollaan. Niin, tai me. No niin, oikein hyvää huomenta, rakkaat katsojat täältä aamu viiden jälkeen. Hyvää huomenta. Huomenna on huomenna. Me, chicas, buenas, tänä yönä. Hei, meillä on festivaali, pakkanaalit, sellofaanit ja... Aiheitamme tänään. On. On. Ei, tätä kuvaa. Ohi. Toi oli. Ai kauhea, ei tuo... Mitä? Ei, ohi. Ei, tää on hyvä! Tää on! Tässä on Jari Litmanen. Ei, kun se on mä. Se olet sä! Jari Litmanen. Ei, kun mä oon Pete. Häh? Hei! Nyt. Tule! Nyt soitetaan Peter Nymanille. Se on Franse. Se on Peter Franse. Se on Nyman. Nyman. Sano Nyman. Ah, missä te ootte? Tulkaa tiskille, mä otetaan lautanen, lärvilautanen ja lähdetään karaoke. Me ollaan studiolla, Peter. Baba. Mikä baari se studio? Joo, mitä täällä tapahtuu? Ootte sitten kännissä? Oliko me kännissä? Ei, milloin susta on ripsutti? Kuulta tuo tosikko. Oli ihan silloin, kun mä kuulin tästä aamuvuorosta. Ei. Eiköhän me mennä katkolle ja jatketaan hetken kulttuun. Eikö? Jatketaan nyt!